Talvella mä oon valkoinen ja kesällä pieni ötsy. Talvella mä oon valkoinen ja kesällä pieni ötsy. Ja joka illan pimeällä No niin, hieno vesistöylitys. Hippa ja Noora siellä. Terve! Siellä on Pekka ja meidän pyörät. Oksat ne jää kuin ruu. Ja hakkeen ulos. Mikäli hakkeen laatikosta ulos toi saunaan. Oksat ne jää kuin ruu. Ja joka aamu varhaisella eilani ääni kuuluu. Rai, tuli rallalli mun eilani ääni kuuluu. Vuonna elokuun vastaan tulin, se katteli ylös pilviin. Vuonna elokuun vastaan tulin, Se saatana silmälapu ja jonkun vitu pipon päähän. Ja se saatana veti unta kuulaan. Varmaan veti jonkun napikin, mä en nähnyt. Seike Varmaan veti annu jonkun napikin katella saatana. sitä. Kun se veti koko... Oli Ei edes vedetty kusella käynyt aikaa saatana. 12 silmiin. tuntia unta kuulaan. Ihan loistava tavalla ei pystyy. No vittu, aivan helvetin hieno. Mulla kuitenkin kentällä siellä auto oottamassa, niin se on silleen ihan hyvä, jos on pystynyt yön nukkuu. Paljon te meinaatte ajella sen? Mä en noita kilometrejä kattonut, mutta meillä on sillä, että siinä on niinku aina 2 yötä per paikka ja sitten vaihdetaan paikkaa ja me ollaan niinku